No niin, eli tosiaan lämpimästi tervetuloa kaikille webinaariin. Chatti on auki, sinne saa kirjoittaa ihan mitä haluatte kysyä, kommentoida. Jos saadaan jotain hyvää dialogia aikaiseksi, niin se on ihan loistavaa. Se myös inspiroi mua puhumaan sellaisista näkökulmista, joita ei välttämättä tule itsellä mieleen. Eli kannattaa, ei ole huonoja tai tyhmiä kysymyksiä, että ihan kaikki inspiraatio on tervetullutta. Ja jos en osaa vastata, niin sitten en vastaa. Ja päivän tai illan teemana meillä on oikeastaan yksi asia, mutta se pitää ehkä jakaa tavallaan kahteen asiaan. Eli pysyvän mielen tyyneyden tai mielen rauhan saavuttaminen on tavallaan se yläotsikko. Ja toisekseen se yläotsikko jaetaan siihen, että mitä on olla mies. Mitä tarkoittaa kasvaa miehenä. Ja tämä on ehdottomasti myös naisille sellainen aihe, johon musta on suuri ilo, että tässä on naisia mukana. Ja itse asiassa nämä mun ajatukset on myös tosi pitkälti naisilta alun perin peräisin. Eli tämän ei kuulu olla semmoinen miesten keskinäinen asia ihan pelkästään, vaikka tietysti sellaistakin kaivataan. Tapani mukaan niin mä en pysty valmistautumaan nykyään enää niin kuin sillä, että mä tekisin hirveästi jotain muistiinpanoa, että mistä mä aion puhua. Mun täytyy aina puhua improvisoiden ja katsotaan, mihin kaikkialle se johtaa. Mutta ehkä voisi lähteä liikkeelle vaan siitä, että mistä tämä tarve tämmöisen aiheen käsittely on oikein niin kuin muodostunut alun perin. Ja osa teistä tietääkin, että mä oon kertonut olleeni hyvin pihalla ja hukassa omassa elämässäni aika kauan, aika ison osan ajan. Ison osan koko elämästäni koen olleeni jotenkin niin kuin hukassa. Toi Yle kirjoitti, tai Ylellä oli semmoinen kolumni syyskuussa, jossa Joonas Konstig kirjoittikin itse asiassa aika sillain osuvasti, että nykynuoret ei niin kuin, tai tavallaan, että nykynuorilta ei vaadita mitään. Ja se oli siis nimenomaan miehille suunnattu ja nuorille miehille suunnattu artikkeli sillä lailla, että nykyään nuorilta miehiltä ei vaadita yhtään mitään ja se tekee niin kuin nuoret miehet pahoinvoivaksi ja sairaaksi. Ja se oli ihan hyvä artikkeli. Öö, Siinä oli niin kuin tavallaan kiteytettynä ehkä se, että kun nuori mies kysyy joltain, vaikka isältään tai muilta miehiltä, naisilta, keltä tahansa, että niin kuin olisi mahtava kasvaa mieheksi, mutta mitä se tarkoittaa? Niin usein kohdataan semmoinen tietämättömyys, että kukaan ei osaa selittää ja kaikki sanoo vaan, että no älä huoli siitä, että se kyllä sitten sieltä tulee niin kuin aikanaan. Ja mä oon tullut sellaiseen löytöön, että ei se kyllä välttämättä tule sieltä vaan itsestään aikana. Mä oon tullut sellaiseen oivallukseen. Ää, Hyvä vertauskuva tähän on niin kuin oikeastaan miehen ja naisen ihan biologinenkin niin kuin kasvuprosessi, miten ne eroaa toisistaan. Nainenhan tulee, tai tyttö tulee naiselliseksi ikään kuin itsestään. Siis fyysisesti, kehollisesti. Ja hormonit ja kaikki saa sen aikaiseksi. Mutta sitten taas miehillä ja varsinkin nykyaikana, kun meillä on kaiken maailman erikoisuuksia meidän elämäntavassa ja kemiallinen altistuminen ympäristömyrkyille, teollisuusmyrkyille, niin mutta ei pelkästään nyt tässä ajassa, vaan aina itse asiassa mieheksi kasvaminen on
ollut enemmän jotain, mikä meidän pitää niin kuin tehdä. Meidän täytyy tavallaan ponnistella. Vähän samalla lailla kuin urheilijaksi ei vaan itsestään tulla, vaan sun täytyy treenata. Ja mä en tarkoita, että naisten ei tarvitse käydä läpi minkäänlaista henkistä kasvua tai muuta, vaan tarkoitan, että naisilla on vähän enemmän sellaista, niin kuin, että se tulee luonnostaan, ja miehuuteen on aina liittynyt paljon tällaista niin kuin, tietoista kasvamista ja kehittymistä. Ja siksi ne nykynuoret, niin kuin tämä Joonas Konstig kirjoitti siinä Ylen artikkelissa syyskuussa, niin on ihan oikeassa, kun ne kyselee. Ja se on niin kuin täysin ymmärrettävää. Se on ihan todellinen tarve. Meillä on itse asiassa mahdollisesti ihan kaikissa kulttuureissa ollut olemassa erilaisia tämmöisiä niin kuin initiaatiopolkuja, joissa lapsista tulee nuoria, nuorista tulee aikuisia ja aikuisista tulee vanhuksia tai kylän vanhimpia. Ja sitten tietysti meillä on kristillisyydessä jäljelläkin joitain tällaisia, niin kuin vaikka avioliittoon siirtyminen tai sitten joku ripiltä pääsy tai muita vastaavia. Mutta meiltä puuttuu semmoiset niin kuin todelliset tämmöiset vihkimykselliset traditiot ja tulikokeet niin sanotusti. Sanotaan vaikka, tai sitten tulikokeen tilalta voisi oikeastaan sanoa, että vaikka että ansiotyöt, mikä on tällainen termi, mitä sitten tuommoinen kalevalainen sanasto pitää sisällään, ansiotyöt, niin nyt näyttää siltä, että me ollaan lännessä kadotettu jotain hyvin oleellista mieheksi kasvamisesta, ylipäätään varmasti myös naiseksi kasvamisesta ollaan kadotettu todella paljon asioita. Mä oon yrittänyt tutkia tätä ja mä sanoisin, että puhutaan niin kuin satoja vuosia sitten kadonneesta tiedosta esimerkiksi täällä Suomessa, tai ainakin hyvin kuihtuneesta tiedosta. Eli mä uskon, että tällaisia traditioita on ollut kaikkialla maailmassa, ja itse asiassa tämä länsimaistuminen ja modernisaatio mä oon sanonut välillä sitä sellaiseksi hirviöksi, joka nielee pieniä kulttuureja ja sitten kakkaa takapuolestaan tämmöistä länsimaistunutta maailmaa ja tekee sellaista monokulttuuria. Eli se Joonas Konstig on hyvinkin oikeassa siinä kysyessään, että niin kuin, miksi meiltä ei vaadita mitään. Kun mä laitoin tämän postauksen Facebookiin, niin itse asiassa siihen tuli vielä mielenkiintoisempi näkökulma, joka oli se, että meiltä miehiltä siis vaaditaan itse asiassa aivan älyttömän paljon, mutta ongelma on se, että kukaan ei ole sanottanut selkeästi ja se ei ole millään tavalla johdonmukaista, mitä meiltä vaaditaan. Niin kuin mä en nyt muista yksityiskohtia, se oli siis todella hyvin perusteltu vastaus ja pitkä vastaus, ja siinä oli viittauksia, tutkimuksia, kirjoihin ja kaikkeen, ja mielenkiintoiseen tietoon. Joku siis kommentoi tämän mulle, mutta eli pointti oli se, että meillä on sellainen olo, että meiltä vaaditaan jotain, mutta kukaan ei kerro meille, mitä se on, mitä meiltä vaaditaan. Ja mitä mulla tuli mieleen, on niin kuin vaikka tällainen ilmiö, että sä avaat naiselle oven. Jos olet epävarma, kuuluuko nykypäivänä avata naiselle ovea vai ei. Sitten sä päätät, no okei, mä avaan, niin yhtäkkiä joku kilahtaa siitä, että tämä onkin sovinismia, kun sä avaat naiselle oven. Ja sitten mun kaltaiset tämmöiset vähän niin kuin enemmän sanotaan maalaiset tai jotenkin vanhanaikaiset ihmiset ehkä, niin ajattelin itse asiassa erittäin niin kuin tämmöisenä kohteliaana tekona, että hei, mä oon oppinut pienestä asti avaamaan ovia vanhuksille ja naisille ja sun muuta. Ja tämä kuvaa hyvin sitä, vaikka tämä onkin tosi simppeli esimerkki, niin kuin mieheksi kasvaminen on paljon monimutkaisempi asia kuin vaan se, että avataanko naisille ovia vai ei. Mutta toi kuvaa kuitenkin hyvin sitä, että meillä on semmoinen olo, että jotain pitäisi tehdä, mutta me ei tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä. Ja mitä tahansa me tehdäänkin, niin meitä
joku suuttuu ja sitten tulee epävarma olo, että no perhana. Ja tätä on ilmeisesti Yhdysvalloissa tutkittu myös aika paljon ja on huomattu, että miehet niin kuin alkaa vetäytyä elämästä jollain tavalla pois, alkaa syrjäytyä juuri tämän tyyppisen ilmiön takia. Ja mä vähän lisäilen tänne näitä ihmisiä aina välillä, kun teitä tulee, niin tervetuloa kaikille uusille. Joo, eli niin kuin läheisempi esimerkki on ehkä yleisesti se, mitä koronan jälkeen varsinkin on Suomessa alkanut tapahtua. Meillä on kasvava pahoinvointiongelma, joka on tietysti ollut olemassa jo kauan, mutta koko ajan nuoret, mutta myös aikuiset, niin heidän keskuudessa pahoinvointi lisääntyy ja mullekin on tultu sanomaan monta kertaa, äidit on tulleet sanomaan myös Samulille, rakkaalle heimoveljellemme, että ettäkö te vois puhua nuorille, ettäkö te vois puhua niin kuin nuorille miehille, että ne on aivan hukassa. Ja no mä oon ollut sillä lailla, että no kyllä mä voisin puhua, mutta mä en oikein tiedä, mistä mä saan ne nuoret miehet sitten kiinni. Ja sitä mä en ole vielä ratkaissut, mutta ehkä se ratkeaa tässä jonain päivänä. Mutta tämä on nyt ensimmäinen ehkä yritys puhua vaan aiheesta laajemmin ja yleisesti. Tiedättekö, rakkaat siskot ja veljet? Siis naiset on, no, mä annan aplodit naisille, koska naisilla on aika paljon jo kaikenlaisia naisten piirejä ja mä oon oppinut naisilta aivan älyttömän paljon sellaisista asioista, mistä mä oon ollut aivan hoomoilasena mun omassa elämässä, vaikka mä oon kuvitellut kulkeneeni sitä henkistä polkua niin älyttömän paljon ja tehneeni sitä tunnetyöskentelyä tai muuta henkistä työtä itteni kanssa. Ja naiset on niin kuin monessa asiassa niin paljon meitä eellä. Ja se on niin kuin ymmärrettävää monesta syystä. Yleisesti ottaen mä luulen, että se on faktaa, että usein naiset kehittyy meitä niin kuin nopeammin. Että puhutaan vaikka teini-iästä, niin naiset kasvaa, ne aikuistuu nopeammin. Ja, ja lisäksi niin jotenkin tämä tämmöinen just henkinen kasvu on ollut naisten maailmassa ehkä jotenkin pidempää tai niin kuin lähempänä ja niin kuin hyviä huikeita kirjoja ja kaikkea tällaista näin, mutta meidän pitää saada tätä miesten juttua oikeasti samalle levelille, mun mielestä. Mä uskon, että mä puhun itse asiassa aika monien miesten suulla. Siis, tai ehkä mä sanotan sellaista, niin kuin monesti mulle kerrot, että mä sanotan sellaista, mitä on ajateltu jo kauan, mutta ei ole vielä ehkä hirveästi ihmiset puhunut siitä. Meillä on koko ajan vähenevä siis syntyvyys Suomessa. Siis meidän kansakunta on pulassa. Meidän kansakunta on pulassa. Syntyvyys vähenee, vanhusten määrä kasvaa, hyvinvointivaltion perusrakenteet huojuu, rapistuu. Meidän kaikkien täytyy niin kuin tehdä asialle jotain, koska kukaan ei tule pelastamaan meitä. Ja mä ajattelen, että tämä on semmoinen shout out, kutsuhuuto miehille, että hei, mitä me voitaisiin tehdä, että saataisiin esimerkiksi tämä syntyvyysasia nousu. Parisuhteita ja avioliittoja kariutuu enemmän kuin koskaan. Ja tulevaisuudessa meillä tulee olemaan aivan uusia haasteita, mitä me ei vielä olla niin kuin ylipäätään Suomessa popularisoitu riittävästi. Esimerkiksi juuri tämä, että me ei tulla olemaan tulevaisuudessa meidän unelma-ammateissa töissä, eikä edes oravan pyörässä varsinaisesti, vaan me tullaan olemaan enenevissä määrin hoitamassa vanhuksia.
Ja se on ihan fakta. Ja me tullaan asumaan mahdollisesti, ei kaikki, kenelle tässä nyt puhutaan, mutta paljon isompi osa suomalaisista tulee asumaan yhdessä tämmöisissä suurperheissä, koska ei ole vanhusten koteja. Ja ei tule olemaan mielenterveyden hoitoa ja terveydenhoitoa ja sairauksien ennaltaehkäisyä ja tämmöisiä asioita ei tule olemaan riittävästi tämän hyvinvointivaltion tarjoamaan. Ja meidän pitää havahtua siihen hyvissä ajoin. Se on iso probleemi. Ajatelkaa korona-aikaa. Esimerkiksi perheväkivalta lisääntyi merkittävästi. Alkoholin käyttö lisääntyi merkittävästi. Pahoinvointi lisääntyi merkittävästi. Ja vaikka feministit sanois mitä, niin meidän miesten täytyy ymmärtää, kuinka paljon meillä on voimaa tehdä joko hyviä asioita tai tehdä huonoja asioita. Ja se pitää lähteä meistä itsestä, se halu kantaa oma korsi kekoon tässä kaikessa. Ja mä tiedän, että tosi monilla se sisäinen impulssi on herännyt. Ja tämä on jotain, mikä meidän pitää tehdä yhdessä. Eli tämä ei ole mitään sellaista, että mä oon tehnyt nyt jotain ja mä sitten tarjoilen sen teille valmiiksi ja sitten sitä vaan lusikalla lipitetään tai lusikasta lipitetään niin kuin pilttiä, vaan mä oon tehnyt jotain. Mä aion kertoa tässä vähän, mitä mä oon tehnyt ikään kuin keskustelun avauksena, mutta sitten kuitenkin jokaisen täytyy oikeasti omassa elämässä pystyä tekemään jotain. Ja jos mennään niihin niin kuin, tavallaan mennään vähän semmoisiin käytännön haasteisiin. Käyttäytymistieteen mukaan, siis monien merkittävien käyttäytymistieteilijöiden mukaan 95% niin miesten kuin naistenkin kaikesta toiminnasta on ehdollistunutta alitajuisten toimintamallien ohjaamaan ja myös alitajuisten alitajuisten toimintamallien ehdollistumien ohjaamaan. Ja tämä on haaste, koska satoja ja tuhansia vuosia miehistä on kasvatettu johtajia, päälliköitä, isäntiä. Mutta jos me ei pystytä muuttamaan meidän toimintatapoja, vaan ne meidän alitajuiset toimintatavat ja traumat ohjaa meitä, me ei pystytä edes johtamaan itseämme. Ja tämä on just mistä tässä mun työssä tulee olemaan paljon kyse. Itsensä johtamisen taito. Mä en tarkoita sitä, että meistä kaikista pitää tulla, kun mä puhun päälliköistä ja johtajista ja muuta, että meistä pitää tulla jotain yritysjohtajia tai presidenttejä tai muuta. Kyllä niitäkin ja naisista myös, mutta meidän pitää oppia johtamaan itseä ja meidän pitää oppia kantamaan vastuuta enemmän vielä kuin me nyt tehdään. Ja se ei ole helppoa. Se on aivan helvetin vaikeaa. Yritäpä lopettaa joku tupakan poltto tai yritäpä lopettaa joku liiallinen kännykän näprääminen tai joku muu. Me niin paljon puhutaan siitä, että kukaan ei johda meitä, kukaan ei hallitse meitä, me itse johdataan itseämme, me ei tarvita mitään johtajia. Mutta sitten me ei oikeasti olla jyvällä siitä, että miten me voidaan muuttaa meidän toimintaa, miten me voidaan asettaa itselle kirkkaat tavoitteet, hyvät tavoitteet, päämäärä ja alkaa johtamaan itseämme kohti sitä päämäärää. Ja tehdä se niin, että me ei oltaisi niin vahingollisia muille ihmisille kuin me ollaan oltu. Mun täytyy tähän myös nostaa, jos mä en tätä vielä mielestäni tuonut, mutta meillä on siis satojen vuosien traumataakka sodista. Meillä on satojen vuosien traumataakka sodista. Meillä on ollut niin paljon sotia.
että ää, keskiajalla ei ollut yhtään 25 vuoden pätkää satoihin vuosiin, etteikö olisi suomalaisia passitettu johonkin päin maailmaa sotimaan yleensä Ruotsin sotia, ruotsalaisen eliitin sotia. Ja naiset ja lapset jäi keskenään, ja sitten saattoi tulla joku venäläisarmeija tai joku muu ja raiskata naiset ja lapset, ja miehet oli jossain toisella puolella muolimaa tykiruokan. Ja suurimmaksi osaksi siis miehet ei palannut, jos ne joutui rintamalle. Ja nyt mitä on näitä viimeisimpiä sotia ollut, niin sieltä on tullut hyvin traumatisoituneita miehiä koteihin takas, ja ne ei ole pystynyt tekemään sitä, mitä olisi pitänyt tehdä. Ja naiset joutu tekemään sen, mikä oli se miesten rooli siellä maaseutuyhteiskunnissa, maaseutuyhteisöissä. Ja nyt tosi monet naiset kokee niin, että heillä on sukupolvelta toiselle tullut tämmöinen taakka, jossa naisten pitää olla vahvoja ja naisten pitää johtaa, ja että on vaikea luottaa miehiin. On vaikea löytää sellaisia miehiä, joihin voi luottaa, niin että se nainen voi antaa sen johtajan ikään kuin valtikan tai jonkun muun sille miehelle ja alkaa itse ottaa vähän rennon, että onneksi mun ei enää tarvi, koska mulla on kannettu tätä meidän suvun naiset jo vuosikymmenien ajan sukupolvelta toiselle tätä taakkaa. Niin tämä traumajuttu on oikeasti, tämä on tosi konkreettinen asia. Tämä on todella konkreettinen asia. Miten mä itse havahuin esimerkiksi sellaisiin tähän liittyviin asioihin, mistä mulla ei ollut mitään hajuakaan. Mä olin jo monta vuotta tehnyt kaikenlaista meditaatiota ja parantanut kyllä niin kuin omaa elämääni monella osa-alueella. Pelastanut itteni sieltä alkoholismista ja syrjäytyneisyydestä ja päässyt takaisin mukaan yhteiskuntaan ja kaikkea tällaista näin. Mutta oikeasti mua edelleen piinas ja riivas monet asiat. Ja hei, se mitä mä nyt kerron on hemmetin yleinen juttu. Tästä asiasta, mistä mä nyt puhun, tästä pitää tulla mun mielestä suorastaan sellainen trendi tästä asiasta. Ja mä tuun siihen asiaan ihan just. Eli sitten kävi niin, että mä jälleen kerran epäonnistuin yhdessä parisuhteessa. Ja mä olin aivan niin kuin pihalla, että mitä helvettiä, miksi tämä menee näin tämä juttu. Ja miksi mun sisällä on niin paljon vihaa, miksi mä sanon niin ikäviä sanoja, miksi mä joudun aina katumaan ja häpeämään itteeni, miten mä oon toiminut. Ja se, mitä nämä upeat naiset on mulle opettanut, on esimerkiksi nämä kiintymystyylit, kiintymyssuhdemallit, traumalukot tai tunnelukot, kaikki tällaiset asiat. Ja kaikkea sellaista, mitä mä oon kymmeniä, satoja tunteja ehkä puhunut naisten kanssa, kuullut, mitä ne tarvitsis meiltä miehiltä. Me ei voida olla sellaisia niin kuin räjähtäviä pommeja, joita pitää pelätä, mutta me ei myöskään voi olla semmoisia tuppisuita, jotka ei osaa puhua, jotka ei pysty muodostamaan tunneyhteyttä, jotka ei pysty ylläpitämään turvallista ja rauhallista ilmapiiriä, jossa ihmisillä on hyvä olla, perheellä on hyvä olla, missä naiset saa olla naisia, lapset saa olla lapsia. Mä luulin tietäväni jostain inhimillisestä kasvusta niin paljon. Ja sitten mä tajusin, että on tämmöinenkin asia kuin jotkut hemmetin kiintymystyylit. Ja mä oon niin kuin noudattanut tätä samaa typerää kaavaa vaikka kuinka kauan. Ja itse asiassa mä en ole edes ollenkaan itsenäistynyt vielä. Mä en ole mikään aikuinen oikeasti. Ei musta ole mitään niin kuin todellista itsenäisyyttä tai itsenäistymistä, koska mä en pysty elämään ilman sitä jotain puolisoa. Mulla pitää olla koko ajan joku puoliso siinä. Ja sitten kun mä jään oikeasti yksin, niin mä oonkin ihan pulassa. Tämä on yksi sellainen aihe, mikä musta tuntuu, että tosi monet naiset esimerkiksi tuntee tämän aiheen tosi hyvin. Ja meidän miesten pitää opetella tämä aihe kanssa.
koska meidän pitää saada tässä just nämä traumat ja nämä, mitä meillä on yksi iso tekijä, miksi niin monet parisuhteet menee pieleen. Miksi lasten syntyvyys on niin vähäistä? Miksi me ei löydetä omaa paikkaa ja semmoista merkityksen tunnetta tässä elämässä, tässä maailmassa? Tuolla Kotiinpaluuheimon vuosikokouksessa mä jälleen kerran havahduin siihen, että kun meidän yhdistyksen yksi teema on omavaraisuus, ja tosi monet ihmiset on niin kuin kiinnostuneita ja ne tuntee, että hei, tässä kotiinpaluussa on jotain tosi tärkeää ja mä haluan olla osa tätä ja ehkä mä löydän sieltä jotain merkityksellisyyttä tai ehkä mun juttua arvostetaan siellä ja näin päin pois. Mutta kun tosi monet asuu kaupungeissa ja tosi monet ei halua sitä ruokaomavaraisuutta välttämättä lähivuosina tai ehkä koskaan, niin mä näin sen niissä ihmisissä siellä vuosikokouksessa sellaista niin kuin, ö, hukassa olemista siitä, että no entä me, entä mitä me voidaan tehdä. Että kyllähän niin kuin jotain pitää voida tehdä. Ei me voida vaan istua ja katsoa, kun asiat menee koko ajan vaan huonompaa ja huonompaa suuntaan. Ja mä mietin, että kun mulla on niin selkeää, että mitä mun pitää tehdä, mä yritän koko ajan elää sen mukaan, mitä mun pitää tehdä, mutta miten mä voin vahvistaa myös kaikissa muissa sitä, auttaa niitä löytämään se, mikä on just niiden semmoinen niin kuin paras, mitä ne voi antaa tähän yhteiseen juttuun. Ja mulla on paljon näitä kokemuksia. Tämä juttu, tämä aihe on kuplinut niin kauan tuolla pinnan alla. Ja onneksi meillä on sellaisia inspiroivia tyyppejä niin kuin nämä Teemu Syrjälät ja kaikki, siis kaikkihan nämä tekee niin kuin Samulit ja kaikki tekee huippuhyvää työtä ja siinä ei ole mitään vähättelemistä. Mä haluan tuoda tähän vaan vielä vähän erilaisen näkökulman. Ja se näkökulma liittyy just siihen, että miten nimenomaan tehdä mieheksi kasvamisesta jonkinlainen henkinen polku tai jonkinlainen inhimillisen kasvun polku tai jotain muuta vastaavaa. Että voiko miehuus vaan olla sellaista, että me synnytään biologisesti mieheksi ja sitten tulee se teini-ikä ja sitten me ei oikein päästä siitä läpi ja sitten menee se 30 vuotta vielä siihen päälle tai 40 vuotta ja sitten ehkä joskus eläkkeellä niin me justiinsa päästään siitä teini-iästä läpi. Ja pahoittelut oikeasti, ei me näin surkeita olla, pahoittelut, että mä yleistä ja kaikkea, mutta siis tietenkin mun pitää yleistää, eihän tästä asiasta voi muuten puhua. Mutta kun muinaisilla kulttuureilla oli selkeästi, siis tämä juttu pitää nyt kanssa avata kunnolla. Siis muinaiset kulttuurit on tiennyt, että aikuistuminen ja mieheksi kasvaminen on oikeasti jäätävän vaikea juttu. Ja niillä on ollut aivan erilaiset olosuhteet, niiden elämäntapa, niiden kulttuuri, niiden arvot, kaikki työkalut, mitä niillä on ollut ja näin päin pois, tavoitteet elämässä ylipäätään, niillä on ollut niin erilainen juttu, että niitä on ollut helppo järjestää se, miten poika kasvaa mieheksi. Se on ollut syvästi integroituneena kaikkiin kulttuureihin, että miten se prosessi menee. Koska ihmisessä on, myös naisissa, on tämmöinen kummallinen asia, että meillä on valtavasti tällaisia psyykkisiä ja emotionaalisia tasoja meidän sisällä. Esimerkiksi pelko, viha, häpeä, katkeruus, kaikkea tällaista näin. Ne on täysin inhimillisiä asioita. Ja kukaan ei ole ilman niitä. Ihminen voi tavallaan katkaista yhteyden niihin, ainakin tietoisen yhteyden niihin, jolloin ne ilmenee esimerkiksi passiivis-aggressiivisuutena. Mutta meidän pitäisi oppia
jotta me voidaan kasvaa aikuiseksi, meidän on pakko jollain tavalla oppia se, miten näiden asioiden, näiden tunteiden ja näiden psyykkisten voimien ja meidän oman hulluuden kanssa. Koska mun mielestä kaikki lähtökohtaisesti hulluja ja meidän pitää tulla selväjärkisiksi. Tai me ollaan toinen ja ehkä fiksumpi sanoa, että me ollaan keskeneräisiä ja meidän pitää alkaa selvittää itsellemme sitä, että ketä me ollaan, mistä tässä maailmassa on kyse ja miten me käyttäydytään ja toimitaan niin kuin käyttäydytään ja toimitaan. Ja nämä alkuperäiset kulttuurit osas pistää ihmiset menemään läpi semmoisen prosessin, jossa nämä kaikki ihmeelliset häpeät ja vihat ja muut, ne oppi toimimaan niiden kanssa. Mutta kun tämä länsimainen kulttuuri on jotain aivan muuta, meiltä vaan aletaan odottaa, että me jotenkin mystisesti yhtäkkiä sivistytään, jos me vaan istutaan mitä 12 vuotta tai enemmän peruskoulu niin läpi tai mitä se ikinä onkaan, niin me vaan istutaan siellä penkissä ja kuuliaisesti kuunnellaan, niin jotenkin siinä me sitten niin kuin sivistytään. Ja kyllähän me niin kuin älyllisellä ja tiedollisella tasolla sivistytäänkin, mutta se ongelma on se, mun mielestä, että nämä kulttuurit, jotka on niitä, mitä me sanotaan primitiivisiksi kulttuureiksi, me ollaan perhana vie tuossa asiassa väärässä. Ei ne ole primitiivisiä, jos ne pistää miehen tai pojan 10 päiväksi luolaan esimerkiksi Amazonilla. Miettikää tätä. Nuori pistetään, oliko 15-vuotiaana, 10 päiväksi luolaan ja sille juotetaan jotain psykedeellistä juomaa ja se kohtaa siellä itsensä monella tasolla, omat pelot, omat kaikki ne tyypit aikuistuu 15-vuotiaana 10 päivässä. Ja mä niin kuin mietin sitä, että mitenköhän tämä hoidetaan täällä länsimaissa. Miten me ajateltiin hoitaa tämä asia? Ajateltiinko me vaan jatkaa näyttelemistä, että tällaista ilmiötä ei ole niin kuin olemassa ja että tämä ei ole välttämätön osa ihmisyyttä? Että me vaan laitetaan tämmöinen kauluspaita päälle ja pikkutakki päälle ja sitten lähdetään näyttelemään tuonne, että no niin, nyt me ollaan sivistyneitä. Mutta sitten kun me mennään sinne kotia, niin lätty lätisee, tai sitten me ollaan niin lukossa ja jumissa, että me ei pystytä kommunikoimaan meidän puolison kanssa. Ja me vaan sukupolvesta toiseen kannetaan näitä traumoja mukana. Me ei osata kontrolloida meidän tunteita, me ei osata käsitellä meidän tunteita, me ei osata käsitellä itseään, me ei osata johtaa meidän elämää. Ja me uhotaan, että joo, ei me tarvita johtajia. Mutta miten hemmetin vaikea on oikeasti johtaa itseään niin, että muut meidän ympärillä ei joudu kärsimään siitä, minkälaisia tuittupäitä me ollaan. Tai mitä ikinä. Meillä kaikilla on ne omat haasteet. Ja tämä on niinku nyt se, miten mä osaan tämän kuvata. Mä oon sitä mieltä, että meidän pitää tutkia yhdessä tätä. En mä pysty sitä niin kuin täysin paketoimaan. Mutta mä oon itse yrittänyt kulkea tätä polkua. Ja mä oon ainakin mennyt parempaan suuntaan. Ja mä yritän puhua siitä mun omasta kokemuksesta ja ammentaa siitä sen universaalin jutun. Ja mä yritän opiskella tekniikoita ja taitoja, jolla mä tavallaan voisin ehkä tämän tavallisen elämän niin kuin viitekehyksessä, tämän arkisen elämän viitekehyksessä kohdata niitä asioita, mitä siellä mun sisällä on, niin että mä en pura sitä mun ulkopuolisiin ihmisiä, ulkopuoliseen maailmaan. Sitä mä yritän tehdä. Ja mä yritän tuoda niitä työkaluja meille kaikille käytettäväksi, koska niin monet tietää, että oli hauska. Mun yksi ystäväni kirjoitti vähän aikaa sitten, pari päivää sitten Instassa, että jonkun tämmöisen, tai se laittoi sen hauskan postauksen, että hei miehet, että
Ja siinä puhuu joku, mikä, se oli joku englanninkielinen video, mutta kuitenkin siinä joku, että hei miehet, että nyt mä oon saanut selville, mitä naiset haluaa, että te teette. Että tuu lähemmäs tai jotakin tällä, että nyt mä supataan sen sulle. Ja sitten se huusi, että menkää terapiaan. Ja mutta se terapia ei ole oikeasti niin kuin, länsimainen terapia ei tuota ihan niitä tuloksia, mitä me tarvittaisiin. Siis mä en naura sille, että jo, niin kuin mä oon vähän sitä mieltä, että tavallaan meidän kaikkien pitäisi mennä terapiaan, mutta ei se ihan niin yksinkertaista ole. Kyllä tosi monet sanoo myös, että ne on käynyt terapiassa vuosikausia, mutta siellä ei osata ratkaista näitä juttuja. Ja mä oon sitä mieltä, että mä haluan tuoda sellaista kulttuuria, missä meidän sekä ymmärrys kaikesta siitä, mitä oikeasti inhimillinen kasvu ja kehitys on, niin että se lisääntyy, se tieto lisääntyy ja että meidän kulttuurista tulee enemmän semmoinen, missä me keskustellaan näistä asioista eikä kaiken maailman hölynpölystä ja paskasta, vaan me puhutaan oikeasti näistä tärkeistä asioista enemmän. Ja sitten toinen juttu, että meillä tulee enemmän ja enemmän työkaluja, koska me tarvitaan ihan jäätävä määrä työkaluja. Koska tämä länsimainen kulttuuri ei tule menemään tosta vaan sellaiseen, että 15-vuotiaat laitettaisiin tuolta ostarilta 10 päiväksi luolaan, pimeään, jotta niiden on pakko kohdata oma itsensä. Sehän on aivan jotain heitteille jättöä ja mitä ikinä nykypäivänä. Niin me ollaan tikittäviä pommeja hyvin usein. Siis meidän kansansairaudetkin mahdollisesti johtuu aika isosti siitä, että meidän sisällä on niin järkyttävä määrä käsittelemättömiä asioita, meidän stressimekanismit on koko ajan ylikierroksilla, ja vaikka me ei kilaheltaisi meidän ympärillä oleville ihmisille, niin sitten meillä tulee syöpä, meillä tulee verenpainetauti, meillä tulee kakkostyypin diabetes, meillä tulee joku Alzheimer tai mitä ikinä, tai meillä tulee niitä mielenterveysongelmia. Niin me tarvitaan ei pelkästään sitä terapiaa, vaan monia työkaluja. Ja mitä mä yritän tuoda on, että mä yritän tuoda niitä työkaluja mahdollisimman paljon kokoon ja jakaa niitä. Ja itse tajuta, mistä tässä on kyse, ja kommunikoida sitä, mitä mä ymmärrän, ja toimia keskustelun aloittajana tai ainakin jatkajana. Monethan on varmasti tätä keskustelua jo myös käyneetkin hyvin paljon. Pitääkö mun välillä kurkata sinne chattiin? Kato, kun mä en saanut sitä jostain syystä tuohon näkyville itselleen. Jos joku on heittänyt chattiin, kun tuollahan meillä on chatti. Ei ole kukaan vielä heittänyt, mutta hei, heittäkääpäs chattidättiin, jos tulee jotain aatoksia. Onko jäänyt tärkeitä aiheita käsittelemättä? Varmasti aina mulla on semmoinen olo, että jää jotain tosi tärkeää ja sanomatta. Tulee ilmaistua asioita vähän yksipuolisesti. Täydellistä puheenvuoroa en ole vielä pitänyt, enkä varmaan tule pitämään. Mutta kirjoitelkaa, jos tulee mieleen. Mä alan siirtyä seuraavaan aiheeseen ehkä hiukan. Tuota, pitäisiköhän mun lukea se? Mä vähän kaivelen kännykästä mun muistiinpanojain. Muistiinpanojain. Okei, sen löytäminen näköjään on nyt taas vähän haastavaa, mutta sanotaan omin sanoin. Mieheksi kasvaminen. Esimerkiksi J.V. Snellman, eli meidän kansallisfilosofi, no se on määritellyt henkisen kasvun 4 vaihetta. Ja musta on niin sääli, että tällaiset asiat, meidän kansallisfilosofi ja hänen tällainenkin käsittämättömän siisti ja tärkeä juttu on ikään kuin vaan unohdettu. Öö, hei, ehkä mä hyppään hetkeksi, kun Olli kysyy, että miten traumaa tulisi käsitellä.
Mä sanoisin näin, että nyt kun meillä ei ole sitä sellaista shamanistista kulttuuria, jossa mun nähdäkseni niitä on aiemmin käsitelty, niin meidän täytyy tavallaan pitää meidän arkielämää koko ajan sellaisena, niin kuin, että maailma on peili, ja jos meitä vituttaa ja ärsyttää, niin meidän pitää heti yrittää tarttua siihen, että hei, mikä tämä juttu nyt oikein on. Siis se ei välttämättä riitä kaikkeen. Se riippuu siitä, että meillä on eri syvyisiä traumoja, eri vakavuusasteilta erilaisia. Öö, Tietyt asiat katalysoi, meidän alitajunta tulkitsee niin omalaatuisella tavalla, niin ainutlaatuisella tavalla sitä, että mikä on meille jollain tavalla triggeröivää, eli toisin sanoen niin kuin niitä traumoja ärsyttävää. Joskus ne traumat haittaa meidän elämää parisuhteessa, joskus työelämässä, joskus milloin missäkin. Ja jos mä oon kehittänyt menetelmää, ikitaito. Ja se ikitaito on sitä, että me aletaan tietoisemmin tarkkailemaan itseämme. Niin kuin mä sanoin, että 95% meidän toiminnasta on käyttäytymistieteen mukaan. Tästä on muuten käytetty veedisessä ja joogisessa perinteessä sellaista termiä kuin karma. Meidän toiminta on karman ohjaamaa. Meidän toiminta on meidän traumojen ja meidän tapojen, alitajuisten tapojen ohjaamaa. Ja mä oon laatinut menetelmän, joka on ikään kuin tällainen tosielämän ja arjen viitekehyksessä tapahtuva itsetietoisuuden ja henkisen kasvun lisäämisen tie. Ja se ei ole täydellinen työkalu traumojen parantamiseen, mutta se on hemmetin hyvä. Siinä on itse asiassa paljon tieteellistä näyttöä, että tämmöinen menetelmä hyvin monessa asiassa toimii. Mä en ehkä mene ihan vielä siihen, mutta kun mä puhuin äsken siitä J.V. Snellmanista, niin mä otin vaan tämän Ollin kysymyksen tähän niin kuin kamuksi, että meillä on tavallaan ne omat painit jokaisella, ja meidän viitekehys pitää olla sama mun mielestä kuin kaikilla muillakin kansoilla. Okei, pitää avata tämä. Mä haluan, että meidän aikuistumisen standardit ja mieheksi kasvamisen standardit on maailman mittaluokassa niin kuin samalla tasolla vähintään kuin muillakin. Siis jos vaikka joku tietty traditio edellyttää, niille mieheksi kasvaminen merkitsee jotain tiettyä, hyvin usein kaikilla näillä on se, että sä et saa menettää hermojasi. Sä et saa menettää malttiasi. Sä pyrit pysyvään mielen tyyneyteen, mielen rauhaan. Ei sen avulla tai sitä kautta, että sä oot turruttanut itsesi jotenkin niin paljon, että sä et tunne mitään ja sä oot vaan joku kävelevä robotti, joka ei koskaan hermostu. Ei. Eikä niin, että sä vedät mielialalääkkeitä, jotta ne ikävät tunteet ei veisi sua kuin pässiä narussa. Vaan muutkin traditiot maailmassa, siis ei kaikki muut, meidän koko maailma on monella tavalla sekaisin ja menettänyt näitä alkuperäisiä viisausperinteitä. Mutta niitä viisausperinteitä harvoja, joita vielä on jäljellä, niissä pyritään kasvamaan sellaiseen pysyvään mielenrauhaan. Esimerkkinä vaikka, jos ajatellaan jotain tseniläisyyttä, niin mä uskon, että useimmilla tulee mielikuva sellaisesta, kun sanotaan, että joku tyyppi on tosi tseniläinen. Se on tyyni, se on rauhallinen. Ei sen takia, että se painaa sen käsittelemättömät tunteet niin lahjakkaasti piiloon, vaan sen takia, että se on oikeasti tehnyt sitä eheytymis- ja parantumistyötä sen sisäisessä maailmassa. Ja meillä suomalaisilla ei pidä olla yhtään vähäpätöisemmät standardit kuin muilla. Meillä pitää olla vähintään yhtä kovat, mieluummin jopa kovemmat standardit. Se on parempi, että meillä on paremmat standardit kuin se, että me vähätellään itseämme ja omaa kulttuuriamme ja sitä, mihin meidän pitäisi päästä. Meillä pitää olla vähintään samat standardit.
Ja se, mitä mä oon tehnyt ikitaidossa, on, että mä oon pyrkinyt tutkimaan ja mä pyrin tutkimaan ja mä kutsun muutkin tutkimaan, miten tuohon pysyvään mielenrauhaan päästään. Ja tämä on järjestelmällinen, johdonmukainen menetelmä siihen, että me hiljalleen tullaan eheämmäksi. Me hiljalleen kasvatetaan meidän luonnetta. Ja sitä mukaan, kun me ollaan enemmän ja enemmän integriteetissä, meidän sanat, meidän teot, meidän tunteet, meidän ajatukset, meidän arvot, meidän elämän filosofia, mitä enemmän ne kaikki on yhtä ja ne on integriteetissä, niin sitä eheämpi, rauhallisempi, tyynempi olo meidän sisäisessä maailmassa on. Koska me ollaan oltu rehellisiä, me ei olla valeheltu. Jos me valehellaan, niin meitä piinaa huono omatunto. Me ollaan toimittu rohkeasti, oikeudenmukaisesti, omien arvojen mukaisesti. Me ollaan uskollisia, me ei olla hylätty itseämme. Mitä enemmän me mennään tätä kohti, niin se on seurausta se mielen rauha ja mielen tyynys. Me tarvitaan stressinhallintataitoja, me tarvitaan tunnetaitoja, me tarvitaan tavoitteita, päämääriä, jotka ei ole pelkästään ulkoisia päämääriä, vaan sisäisiä päämääriä. Ja me kuljetaan niitä kohti, ja me kompastellaan, ja me kämmäillään välillä, ja välillä me onnistutaan, ja me kirjoitetaan ylös päiväkirjaa, että miten nyt meni. Se on muuten yksi osa tätä menetelmää. Nimittäin nykytutkimuksen mukaan 40% tehokkaammin ihmiset, jotka kirjoittaa käsiin omat tavoitteet ylös, niin saavuttaa ne omat tavoitteet. Eli se on yksi työkalu, mitä mä oon. Katsotaanpa Gunillan kyssäri. Aiheet, jotka nostat esiin, ovat erittäin tärkeät. Nuoret on hukassa, roolimalleja ei ole enää nykyään. Terveitä, hyviä miehen ja naisen malleja. Tarvitaan tietoa myös siitä, keitä me olemme, jos nyt Suomesta puhutaan, niin juuri sitä, mitä sinä tuot esille. Metodisesta tyhjyyskulttuuri on meihin iskostettu ikävää. Eli suuria virheitä ajatusjärjestyksessä. Kiitos sinulle. Kiitos Gunilla. Hyvä kommentti. Tuossa on Maria kirjoittaa, että mitä tarkoitat integriteetillä. Eli nyt päästään, mulla oli siinä, tai mä oon puhunut mun Instassa esimerkiksi sepästä aika usein. Niin seppää ja miekan takomista, esimerkiksi Suomalmista, on käytetty vertauskuvana jollekin asialle, joka on ikään kuin pirstaleina. Mutta kun sä oikein käsittelet ja toimit niiden pirstaleiden kanssa, niin sä saat jotain eheää, jotain erittäin kaunista, eleganttia, voimakasta ja arvokasta. Ja se miekan takominen lähtee suomalmin keräämisestä. Niin se on vähän sama juttu, että me ihmiset ollaan pikkusen sikin sokin. Me ei oikein tiedä, ketä me ollaan, mihin me ollaan menossa, miksi me toimitaan niin kuin toimitaan. Meillä on tavallaan monta persoonaa. Me ollaan vanhempien luona tollaisia, me ollaan puolison luona tällaisia, me ollaan kavereiden kanssa tommosia, työpaikalla me ollaan tällaisia. Ja me ollaan niin semmoisia hajonneita, pirstaleisia ihmisiä, eikä me osata olla kunnolla rehellisiä itsellemme. Se riippuu, että minkälainen integriteetti meillä on jo valmiiksi. Ja integriteetti tarkoittaa sitä, että me aletaan ottamaan niitä osia sieltä, että oi, tommonen maa on tuossa tilanteessa, tämmöinen maa on tässä tilanteessa, ja me pystytään tuomaan meidän oma luonto ja meidän oma persoona yhä eheämmäksi ja eheämmäksi. Tämä
on ihan länsimaisessa psykologiassa, mä en tiedä tarkalleen minkälaista termitystä kaikesta käytetään, mutta integriteetti on kuitenkin yksi. Ja esimerkiksi Carl Jung puhui individuaatiosta. Eli individuaatio on sitä, että meidän persona ja itseys eheytyy ja luonne kasvaa ja kehittyy, vahvistuu. Ja me ollaan eheämpiä ihmisiä. Ja tämä sama tämmöinen, se on tavallaan vähän abstraktia, mutta se on semmoinen jännä juttu, että kun me aletaan kulkea sitä polkua, niin me aletaan tajuta omakohtaisesti, mitä se on. Ja se on semmoinen polku, jota mä sanon, että kaikki maailman alkuperäisemmät kansat on pyrkineet kulkemaan. En mä tietenkään voi varmuudella sanoa, että ihan kaikki, mutta mä uskon, että hyvin monet. Ja mun työssä hyvin tärkeä teos on tämä alkuperäiskansojen kasvatusoppeja, eli tämä metsästäjäkeräilijä kasvattajakirja. Ja siinä on ihan länsimaista tutkimustietoa, laadukasta tietoa mukana. Maria kommentoi rehellisyyttä ja Miska kommentoi suoraselkäisyyttä. Just näin, just näin. Eli te olette kärryillä. Me tullaan tarvimaan kaikkea tuota, rehellisyyttä, suoraselkäisyyttä, hyvää sydämisyyttä, rohkeutta, rehellisyyttä, eikö rehellisyys oli jo sanottu, nöyryyttä, vaatimattomuutta. Me tullaan tarvimaan kaikkea tällaista tulevaisuudessa enemmän ja enemmän, koska meillä ei enää ole mahdollisuus piiloutua tavallaan tänne hyvinvointivaltion suojiin. Niin joo. No, mä luulen, että mä oon maalannut tätä kokonaiskuvaa aika paljon nyt, että mikä tämä viitekehys tässä mun työssä on. Oota, katsotaan vielä. Ja tarkoitat näitä kaikkea itseä kohtaan. Mika kysyy. Kyllähän meidän pitää ensin pystyä olemaan rehellisiä esimerkiksi itseämme kohtaan ennen kuin me aidosti voidaan olla rehellisiä muita kohtaan. Eli kyllä, mä tarkoitan kaikkea tätä hyvää meitä itseä kohtaan, mutta myös muitakin kohtaan. Ja mä näen, että meidän on vaikea olla sitä muita kohtaan, jos me ei ensin itse opita itseämme kohtaan olemaan sellaisia. Niin okei, seuraava steppi. Mä laitan tänään, tai se on tänään nyt tässä, kun mä sanon tässä webinaarissa, niin ensimmäistä kertaa se on nyt myynnissä. Ja huomenna mä laitan sen julkisesti mun omiin kanaviin. Ikitaito, self-mastery, kohti pysyvää mielen rauhaa. Valmennus erityisesti miehille, inhimilliseen ja henkiseen kasvuun. Ja tämä on sellainen, että tässä yhdistyy esimerkiksi poliisin karhuryhmän menetelmä. Poliisin karhuryhmä on kehittänyt tällaisen valmennusmenetelmän, joka liittyy nimenomaan stressin hallintaan ja tilannetietoisuuden säilyttämiseen, virheiden tekemisen vähentämiseen, kaikkeen tähän tällaiseen integriteettiin ja muuhun, mistä mä oon tässä ja me kaikki ollaan puhuttu ja mitä me ollaan käsitelty. Eli yksi aspekti tästä ikitaidosta on tämä poliisin karhuryhmän valmennus. Tämä on hirveän tärkeä, kun mä haluan tarjota tätä ihmisille, joilla on vahvasti tiedeorientoitunut maailman. Ja se on tutkittua tietoa, että pystytään laskemaan stressitasoja, kortisolitasoja, parantamaan sykevälivaihtelua. Jos leikitään vaikka, että sä hermostut sun puolisolle ja sä käytät tätä menetelmää, niin on paljon todennäköisempää, että sä et tuu sanomaan jotain tosi ikävää, sä et tuu tekemään jotain tosi ikävää, tai sun lapsi hermostuu, tai sun työkaveri hermostuu, tai sä ajat autolla väsyneenä, tai sä oot töissä jossain haastavassa paikassa,
niin sä et tuu tekemään sitä jotain virhettä yhtä todennäköisesti, jos sä käytät tätä menetelmää. Ja se on hyvin vahvaa tieteellistä näyttöä. Ja siihen kuuluu esimerkiksi tietyt hengitystekniikat ja monia erilaisia mielentaitoja, niin kuin tietoisuustekniikoita. Ja mä opetan niitä tällä valmennuksella, jonka nimi on Ikitaito Self-Mastery, kohti pysyvää mielenrauhaa. Mutta se on siis yksi, tämä poliisin karhuryhmän valmennusmenetelmä. Toinen on sellainen perinne, josta ehkä te tiedättekin, mutta että mä oon opiskellut sitä, mä opiskelen mestariopintoja siitä kyseisestä perinteestä. Se on perinne, josta tuli Kiinassa myöhemmin Chan ja sitten Japanissa Zen. Eli se on vuosituhansia vanha tämmöinen itsensä johtamisen, itsetietoisuuden ja pysyvän mielen tyyneyden kehittämisen traditio. Se on lähtöisin Himalajan. Mä oon yhdistänyt sen tähän poliisin karhuryhmän juttuun. Ja mä oon yhdistänyt kolmantena J.V. Snellmanilta, Elias Lönnrothilta ja eräiltä muilta suomalaisilta tietäjiltä kerättyä suomalaista viisausperinnettä. Muun muassa sen J.V. Snellmanin henkisen kasvun nelivaiheisen polun. Ja sitten vielä viimeisenä neljäntenä aspektina on se yleismaailmallinen tällainen viisausperinne vertaileva tutkimus. Juuri sen takia, että tämä ei olisi vain joku mun keksintö, vaan tämä olisi mahdollisimman sellainen, mitä kaikki muutkin tekee. Että mekin voidaan päivittää meidän oma kulttuuri lähemmäs sitä, mitä se yleisinhimillisesti kuuluu olla ja on. Ja siellä on tiettyjä asioita, mitkä on hyvä ottaa huomioon, kun yrittää kehittää jotain tällaista. Ettei me mentäisi johonkin aivan hulluun suuntaan. Tavoiteltaisiin jotain, mikä on aivan järjetöntä. Ja mä haluan sanoa tästä menetelmästä yleisesti sellaista, että jokaisella meillä on se oma persona, jokaisella meillä on ne omat tarpeet. Jokaisella meillä on ne omat tietyt vaatimusjutut siinä meidän omassa elämässä. Toisilla on lapsia, toisilla ei. Toisilla on puoliso, toisilla ei. Toinen on sinkku ja toinen on jäänyt leskeksi tai mitä ikinä. Niin meillä on kaikilla ne omat haasteet. Ja tämä menetelmä on sellainen, josta sun pitää niin sanotusti ounata tämä menetelmä. Eli sun pitää tehdä siitä juttu, jolla sä voit sun oman elämän lähteä korjaamaan kohti parempaa. Että sä opit itsesi johtamisen taitoja. Jotkut, ketkä kuuntelee tätä, on itse asiassa jossain sellaisessa työssä, jossa niiden täytyy olla vaikka johtajia jollain tasolla. Niillä voi olla alaisia tai ehkä osa teistä on jonkun yhdistyksen jonkinlainen hallituksen jäsen tai joku muu. Tai sitten, että sun perhe vaatii sulta enemmän johtajuutta. Tai että sä oot semmoisessa tilanteessa niin kuin mä oon, että mä oon yksinään, mulla ei ole puolisoa, mutta mä haluan olla mun tulevaa puolisoa varten mahdollisimman hyvä versio omasta itsestäni. Mä haluan tehdä koko ajan sitä työtä, ettei käy taas niin kuin mun parisuhteessa on käynyt, että ne menee mönkään. Ja mä oon raavin päätänyt, että miten perhana tää taas meni näin. Niin mä yritän jo nyt johtaa itseäni parempaan suuntaan, enkä sitten kun se tulee se unelmien puoliso vastaan. Niin meillä on kaikilla erilainen konteksti, missä me tarvitaan lisää itsemme johtamisen taitoja, me tarvitaan enemmän päämäärätietoisuutta, meillä on kaikilla oma elämäntehtävä, jonkinlainen. Ja meidän pitäisi löytää, mikä se on, ja meidän pitäisi alkaa kulkea sitä kohti. Katsotaan, Olli kysyy, miten tärkeänä näet itsensä rakastamisen ja miten sitä tulisi mielestäsi harjoittaa? No, äärimmäisen tärkeänä. Tuota, vähän
niin kuin, tavallaan kaikki, mistä mä puhun, on mun mielestä myöskin itsensä rakastamista, ja sen tulisi kummuta itsensä rakastamisesta. Ei pelkästään ehkä, no se vähän riippuu, mitä me tarkoitetaan rakkaudella. Se on hirveän laaja, niin kuin, ja siis meillä on niin paljon eri mielipiteitä siitä, mitä itsensä rakastaminen on. Että toisaalta mä voisin vaikka sanoa, että eihän tämä ole mitään muuta kuin itsensä rakastamista ja muiden rakastamista myös sen seurauksena. Rakkauden opettelu. Ehkä joku voisi ajatella, että näin. Katsotaan, tuossa oli yksi tommonen, mikä laitetaan mulle näköjään privaviestinä, niin mä en lue sitä. Mutta Ilkka kysyi, että oliko mun tarkoitus luetella ne Snellmanin henkisen kasvun 4 vaihetta. Joo, mä heitän lonkalta. Mä oon käyttänyt niistä välillä vähän eri nimiä kuin mitä Snellman itse käytti, mutta ensimmäinen vaihe on muistaakseni Snellmanin sanastossa oppilasvaihe. Sitten toinen vaihe on kapinan vaihe. 4. vaihe on sovituksen vaihe. Siis 3. vaihe on sovituksen vaihe. Sori, kun numerot on mulle vähän haastavia. Ja sitten 4. vaihe on vakaumuksen vaihe. Eli oppilas, kapina, sovitus, vakaumus. Ja se, miten Snellman kuvailee esimerkiksi tämän vakaumuksen vaiheen, sen viimeisen vaiheen, niin se kuulostaa ihan samalta kuin se olisi kuvaus jostain jeniläisyyden satorista tai jostain samadhista tai siitä, mihin stoalaiset on pyrkineet tai muuta vastaavaa. Eli siinäkin on ihan selkeästi niin kuin taustalla se, että samat päämäärät on, ei välttämättä kaikilla, koska mä en tiedä kaikkia kulttuureita, mutta ainakin monilla. Ja joo, joku niin kirjoittaa tuossa, että saan puhua muiden kuulen tuosta. Mä en tiedä kyllä, ikävä kyllä, mihin se privaviesti nyt niin kuin tuli, mutta enkä mä tiedä, haluanko mä ehkä tässä podcast tai tässä webinaarissa käsitellä tätä psykedeeliasiaa aivan älyttömänä enempää. Mutta ehkä mä teen siitä oman podcastin, mutta sen sijaan mä ajattelin kertoa tästä kurssista vielä vähän enemmän. Eli minkälaisia, koska jos niin kuin se miten mä koen sen, on, että mitä lähemmäs me mennään sitä, että meillä on se pysyvä mielentyynettä tai täydellistymistä tai mitään tällaista näin. Mutta mitä lähempänä me ollaan sitä, niin sitä vähemmän me varsinaisesti mitään menetelmää enää tarvitaan. Eli ei tarvita kauheasti menetelmää. Me ei tarvitse niin paljon miettiä, miten tämä juttu menikään. Mutta mä joudun käyttämään ja tykkään käyttää. Ja siis on aivan mielissään tästä systeemistä, että monissa tilanteissa ja monissa elämänvaiheissa tämä menetelmä on ollut ja tulee olemaan vielä vuosikausia, vuosikymmeniä mulle erittäin tärkeä ja rakas. Se on tapa, jolla mä elän. Se on tapa, mitä kautta mä reflektoin omaa elämää suhteessa tähän maailmaan. Ja tiedän, että hei, mä kävelen tällaista niin kuin ikiaikaista tietä. Mutta pointti oli se, että mitä pidemmälle me mennään, niin sitä vähemmän meidän tarvii miettiä, että mistä tässä on kyse. Ja kun me ollaan siellä alkupäässä, niin me tarvitaan enemmän opettelua, me tarvitaan enemmän harjoittelua. Se on ihan sama juttu kuin pyörällä ajo tai autolla ajo. Että aluksi meidän pitää opetella vähän uutta asiaa, mutta kun se alkaa mennä meidän selkäytimeen, niin siitä tulee vaan tapa. Siitä tulee vaan rutiini. Me vaan ollaan taitavia. Ja tämä harjoittelun idea on todella tärkeä ja keskeinen asia. Eli siinä on jotain vähän sellaista samanlaista kuin urheilijan identiteetissä. Urheilijakin tietää, että se ei voi olla taitava, se ei voi menestyä, se ei voi saavuttaa sen tavoitteita, vaan esimerkiksi kuuntelemalla jotain kivoja filosofioita tai unelmoimalla pelkästään, vaan täytyy treenata. Ja just
tätä meidän pitää alkaa tekemään. Meidän pitää alkaa treenaamaan sitä, että miten me kestetään niitä meidän sisäisiä tunteita, miten me kohdataan niitä meidän sisäisiä tunteita, miten me opitaan kommunikoimaan siitä, miltä meistä tuntuu, miten me opitaan nousemaan takaisin ylös jaloilleen, kun me kämmätään ja töpätään ja hävitään joku juttu tai mitä ikinä, niin miten me taas noustaan ylös, miten me jatketaan ja miten me toisaalta ei kuluteta itseämme esimerkiksi liikaa. Tämä niin kuin meidän niin sanottu vanha maailma on ajanut meidät monet loppuun. Jos sä oot ihan lopussa, niin sä yhtä lailla tarvitset tätä menetelmää tai sä hyödyt tästä. Koska mitä se ruusu ja miekka, mistä mä puhun paljon, se tarkoittaa juuri näitä kahta asiaa. Se miekka tarkoittaa sitä yang-voimaa, sitä maskuliinia voimaa, sitä toiminnan voimaa, suoraviivasta, päämäärätietoista, loogista, rationaalista, tavoitteellista etenemistä kohti päämääriä. Välillä voi joutua vähän taistelemaan jonkun asian saavuttamiseksi, mutta sitten se ruusu, se kuvaa feminiiniä. Se kuvaa meidän keskushermostossakin sitä parasympaattista. Jos se miekka kuvaa sympaattista, eli niin sanottua taistele- tai pakenetilaa, toiminnan tilaa, niin otetaan tuolta taas uusi tyyppi sisälle, niin ruusu kuvaa parasympaattista, eli rest and digest hermosto, eli lepää ja sulattele hermosto. Meidän pitää oppia palautumaan. Meidän pitää oppia voimaantumaan, siis nimenomaan kerätä itseemme voimaa palautumisen ja rentoutumisen ja tämmöisen irtipäästämisen kautta, mitkä on enemmän feminiinisiä asioita. Eli se, mitä nämä kaikki muinaiset kulttuurit ja viisausperinteet on tiennyt, on, että miehessä ja naisessa on feminiini ja maskuliinipuoli, ja me tarvitaan elämässä niitä molempia. Mies ilmentää keskimäärin vähän enemmän maskuliinia, nainen ilmentää vähän enemmän keskimäärin sitä feminiiniä. Mutta jos me ollaan liian samanlaisia, niin esimerkiksi siinä parisuhteessa, niin meidän väliltä puuttuu kemia. Meidän väliltä puuttuu se dynamiikka. Me ollaan koko ajan kolistelemassa, että hei, kumpi tässä nyt on se maskuliini ja kumpi tässä nyt on se feminiini. Mutta kun me opitaan itse ajattelemaan vähän, että okei, mitä miehisyys oikeastaan voisi olla, me joudutaan tietysti miettimään ja saadaan miettiä sitä tosi paljon sen kautta, että no mitä se naiseus. Jos me kävellään meidän puolison kanssa yöllä kadulla ja joku tulee uhkaamaan meitä ja sanomaan, että hei, rahat tai henki, niin onko se miehen tehtävä enemmänkin olla se, kenen se nainen turvaa, kenen taakse se nainen menee piiloon, vai onko miehen tehtävä mennä sen naisen taakse piiloon ja toivoa, että Pirkko, hei, pelasta mut. Niin sori, nämä mun vitsit on niin huikeita. Mutta on monia tällaisia asioita, mitkä me voidaan ihan kylmän rationaalisesti päätellä, että mikä on enemmän miehen tehtävä. Ja me aletaan löytämään arjesta se meidän oma paikka. Ja se ei mene niin, että Sami on vähän lukenut jotain filosofioita ja Sami vaan sanoo, mitä se on. Vaan se on niin, että me otetaan, mä annan tiettyjä ideoita ja sä itse muodostat niistä oman kuvan. Sä itse lähdet testaamaan, miltä musta tuntuisi, jos mä tuossa tilanteessa toimisinkin näin. Miltä musta tuntuisi, jos mä jättäisinkin ton tietyn asian tästä eteenpäin tekemättä tai yrittäisin hoitaa sen jollain paremmalla tavalla jatkossa. Yksi työkalu, mitä me käytetään, on päiväkirjan tekeminen. Ja se johtuu pitkälti juuri siitä, mitä mä jo vähän mainitsinkin, että esimerkiksi meidän tavoitteiden saavuttaminen on noin 40% todennäköisempää, kun me kirjoitetaan ylös. Ja kun me kirjoitetaan ylös vähän sitä, että mitä meidän päivän aikana on tapahtunut, miltä meistä tuntuu, miten hommat meni ja näin päin pois, niin meille alkaa selkenemään, että ketä me ollaan, mihin me ollaan menossa, miksi me toimitaan niin kuin me toimitaan, miten me voitaisiin toimia ensi kerralla paremmin. Mitä me opitaan tällä kurssilla, oikeastaan mä voisin katsoa
tästä sen koon, niin mä oon kertonut näin, että ikitaito sopii sinulle, jos haluat oppia. Ja tässä onko tässä 5 vai 6 kohtaa, mitä mä oon kerännyt. 1. Tien, joka johtaa sinua kohti pysyvää mielenrauhaa. 2. Viisausperinnettä, jonka avulla syvennät ymmärrystä itsestäsi, sun sisäisestä maailmasta, yleisesti elämästä. 3. Sä opit tieteellisesti tutkitun stressinhallintamenetelmän, joka parantaa sykevälivaihtelua ja laskee kortisolitasoja. Me opitaan hillitsemään meidän hermoja jopa kovan paineen alla, jopa sellaisissa tilanteissa, missä poliisin karhuryhmä työskentelee, panttivankitilanteissa ja muissa vastaavissa. Niin tämä on ihan jäätävän tehokas menetelmä oikeasti. Ja sitten 4. Mä autan sua sytyttämään ja löytämään sen kipinän sun sisältä. Että mikä on sun elämäntehtävä, mikä on sun merkitys, mitä sä voit tehdä. Kansakunta on tietyssä tilassa ja se tulee olemaan vaikeimmassa ja vaikeimmassa tilassa. Sun on hyvä jollain tavalla varautua, sun on hyvä suunnitella, minkälaisen elämän sä haluat rakentaa niissä puitteissa, joita tässä maailmassa tulee olemaan. Onko sulla unelmana saada puoliso ja lapsia? Miten sä aiot kasvattaa sun lapsen? Aiotko sä hankkia kesämökin? Aiotko sä asua kaupungissa? Aiotko sä vaihtaa uraa? Toimia yrittäjänä? Mitä sä aiot tehdä? Sun pitää sytyttää, sun pitää löytää sun sisäinen liekki ja intohimo. Muuten me ei jakseta. Me vaan vedetään kivirekeä perässä. Ja tämän liekin sytyttäminen ja sen suunnan kirkastaminen ja näkeminen ja työkalut, millä sinne suuntaan mennään, niin ne on sellaisia, mitä tällä kurssilla käsitellään paljon. Ja sitten tämmöinen osa-alue perusteita miehen roolista ja siitä, miten olla vuorovaikutuksessa suhteessa naisiin. Tämä on mun mielestä erittäin mielenkiintoinen aihepiiri. Ja sitten 1, mitä myös opitaan, onko tämä nyt jo 6, niin sietämään epämukavuutta ja vastoinkäymisiä ja muuttamaan ne voimavaratekijöiksi. Tämä on niin kuin resilienssin tämmöinen perusmääritelmä. Ja tässä on siis vaan noin 5 tuntia äänitteitä. Ja sitten tässä on semmoinen PDF-tehtäväkirja. Ja sä sen tehtäväkirjan avulla selkeytät itsellesi myös sitä, että mitä sä ajattelet näistä äänitteistä ja näistä asioista, mitä täällä kerrotaan. Ja se, että sit on vain 5 tuntia, on mun mielestä ihan hemmetin hyvä juttu, koska ne on tosi tiivistä asiaa. Ja mun aiemmalla verkkokurssilla on yli 50 tuntia, onko siellä 60 tuntia materiaalia. Se on ihan jäätävän iso työ käydä läpi. Ja nyt meillä on vaan 5 tuntia materiaalia. Ja me opetellaan siis mielentaitoja, tietoisuustaitoja, tunnetaitoja, stressinhallintataitoja. Me käytetään erilaisia mielentekniikoita, hengitystekniikoita ja kaikki elämän osa-alueet on niin kuin tavallaan, mihin tätä voi soveltaa. Liikunta, työ tai ura, keskeiset tavoitteet, tarpeet, uranvaihtosuunnitelmat, kaikki tällainen, perhe, parisuhde, sosiaalinen elämä, elämän filosofia, ravinto, uni, muut harrastukset, kaikkeen mahdolliseen. Ja sä käytät tätä tekniikkaa, sä sovellat tätä tekniikkaa sun haasteisiin ja sä kehität oman näkemyksen siitä, mitä on kasvaa mieheksi ja mitä se tarkoittaa just sulle, just siinä viitekehyksessä, missä sä oot, missä sä elät. Nyt mulla oli tässä se mun opettajan Harri Gustasberg, joka siis oli pitkään poliisin karhuryhmän valmentaja ja se toimi 20 vuotta siellä erikoisyksikön sotilaana, niin sillä oli tämmöinen määritelmä integriteetistä,
Autenttisuus on sekä rehellisyyttä että uskollisuutta itselle ja omalle luonteelle sekä persoonalle. Kehittämällä luonnettamme ja olemalla autenttisia voimme vahvistaa luonteen integriteettiä ja saavuttaa eheyttä, josta puolestaan syntyvät mielen rauha ja tyyneys. Ilman eheyttä ja integriteettiä ei synny tyyneyden tilaa. Jos meidän ajatukset, tunteet ja kieli on ristiriidassa meidän tekojen kanssa, silloin eheytymistä tai eheyden kokemusta ei synny. Eikä silloin myöskään ihmisenä kasvun prosessi, mielen rauha ja tyyneys tavoita meitä. Mun mielestä toi on hemmetin hyvä. Toi on siisti, koska toi on tommonen niinku tieteellinen kuvaus jostain sellaisesta, mikä sitten taas muissa henkisissä traditioissa on vuosisatojen ja vuosituhansien ajan tunnettu ja just kuvattu vaikka satorina tai samadhina tai jonain muuna tällaisena vähän mystiseltä kuulostavana asiana, mutta nyt meillä on niinku tieteellinen systeemi tässä mukana. Ja mä oon sitä mieltä, että te kaikki veljet ja te kaikki siskot, te olette tärkeitä. Teillä on kaikilla tehtävä, teillä on kaikilla merkitys, teillä on kaikilla oma paikka. Ja meidän ei tarvi huolehtia tulevaisuudesta, jos me löydetään se meidän oma paikka ja se meidän oma tehtävä. Meidän on vaan kuljettava sitä, oltava sille uskollisia, oltava uskollisia omalle itsellemme ja meille tulee se, mitä meille kuuluu tulla sen kautta. Ja tämä on huikea mielestä. Tämä on aivan järkyttävän siistiä. Siis mä oon joutunut olemaan tosi pitkään nyt niin kuin filosofina, mutta mitä enemmän mä pääsen harjoittamaan tätä, niin kuin nyt mä oon esimerkiksi saanut olla tässä varmaan 3 kuukautta aika paljon niin kuin kirjoitustöissä, ja mä en ole kerennyt tapaamaan ihmisiä aivan hirveästi, ja mä en ole kerennyt liikkumaan ja käymään saunassa ja avannossa ihan niin paljon, mutta se on just se, oikeasti mä toivon ja näen meidän kaikkien olevan niin kuin siinä elämän syrjässä kiinni, ja oikeasti voittavan meidän pelot. Me voitetaan meidän häpeä, me voitetaan meidän viha, me voitetaan meidän ahdistus, me voitetaan meidän hämmennys. Ja meidän on mahdollista saada ne meidän unelmat täyttymään. Tietysti niiden pitää olla jollain tavalla realistisia, että jos meidän unelma on se, että mä haluan hypätä yhdellä pompulla Marsiin ja tehdä siellä kuperkeikää ja sitten hypätä takaisin, niin se on jo vähän vaikeampi saavuttaa. Mutta jos mä ajattelen mun unelmien työtä ja mä ajattelen mun unelmien puolisoa ja mä ajattelen sitä, että minkälaiseksi ihmiseksi mä voin kasvaa, mikä on paras versio minusta, mitä mä voin olla tässä elämässä, niin kaikki ne asiat on saavutettavissa. Ja me pystytään tähän yhdessä. Ja me ollaan tietysti yksin. Me kaikki ollaan pohjimmiltaan tässä elämässä vastuussa itse meidän omasta elämästä. Vastuussa meidän omista tunteista, meidän omista päätöksistä. Kaikesta siitä me ollaan itse vastuussa. Mutta meillä on niitä veljiä ja siskoja, jotka kulkee meidän rinnalla. Ja se on hemmetin siistiä. Me opitaan olemaan oikeasti yhteydessä muihin ihmisiin. Ja se on niin paljon antoisampaa kuin semmoinen diipadaapa, mitä me ollaan eletty nyt niin kauan täällä Suomessa ja lännessä. Tuleeko vielä jotain kysymyksiä? Mä katson, että onko täällä vielä jotain sellaista, mitä mä voisin mainita. Ehkä mä vielä tästä valmennuksesta sanon sen, että tässä on niin kuin ensin lyhyt johdanto, jossa on johdanto mestariperinteeseen, eli ihan tämmöiseen keskiajalta nykypäivään saakka Suomessakin jatkuneeseen mestariperinteeseen, missä on oppilas, kisälli ja mestarivaihe. Siksi esimerkiksi mä opiskelen tämän joogaperinteen mestarikoulua, tai mestaritutkintoa, koska mä yritän ilmentää mestaruutta tässä mun omassa
elämässä, mun omassa ammatissa. Mä yritän mennä kovimmat koulut, mitä mulle on mahdollisuus niin kuin tällaisissa asioissa, mitä mä teen. Jos mä olisin jossain toisessa ammatissa, mä pyrkisin ilmentämään sitä mestaruutta sen ammatin puitteissa ja niin kuin tämmöisillä standardeilla. Mari nosti käen ylös, niin mä en tiedä, mistä nappulasta mä saan sut muteen pois. Saatko nää itse sen muteen? Eikö nyt saa? Sainko? No niin, Joo. joo. Minä halusin tulla sua vähän niin kuin mainostamaan ja markkinoimaan. Minä olen yksi niistä, jotka on kahlannut sen 60 tuntia läpi sieltä tietäjämaailmasta ja mulla on toinen kierros menossa. Ja voin sanoa, että eihän Sami ole lukenut vähän filosofioita, vaan Samihan on siis kyllä perehtynyt aivan älyttömän paljon ja Samin tietämys on todella huippu, niin uskallan sanoa, että koska siellä on tämmöinen tietämys takana, niin myös sitten se käytäntö, niin sekin on mahtavaa. Ja olin mukana myös sitten sillä sun viikonlopputapaamisella Tampereella ja käytiin muun muassa näitä hengitystekniikoita läpi ja ne toimii. Mä voin sanoa, että ne toimii. Mulla työkaveritkin välillä ihmettelee, että mä oon todella stressaavassa työssä, meillä on haastavia asiakastapaamisia ja meillä työkaveritkin jo ihmettelee, että mitä sulle on tapahtunut, kun sä oot niin paljon rauhallisempi siellä aina, eikä ne asiakastilanteet pääse ollenkaan sillä nahkan alle, kun ne pääsi aikaisemmin. Et mä sanon ison kiitoksen ja uskallan suositella todella sydämestäni kaikkia Samin kursseja. Kiitos Mari. Olipa ihanaa, että kommentoit. Joo, kyllä se näin on, että näiden avulla mä oon itsekin esimerkiksi vaikka sinne avantoon mennyt, niinkin kylmän kauhunen kuin mä oon, niin mä oon pystynyt, ja rakastan nykyään avantoa. Pelkästään hengittämällä mä oon muuttanut mun aineenvaihduntaa ja suhtautumista kipuun ja kylmään ja stressiin. Että joo, niin ja se tuli vielä mieleen lisätä Mari juttu, että tietysti mä oon myös vuosia jo toiminut ammattivalmentajana, että verkkokouluissahan on jo, tai verkkokursseillahan on jo mitä 300 ihmistä, ja ainakin osa heistä kokee niin kuin Mari. Pääasiassa on saatu kyllä hyvää palautetta, mutta sitten mä oon myös tehnyt ihan one-to-one valmennuksia itse asiassa paljon pidempää kuin verkkovalmennuksia, että sekin on iso syy, miksi mulla on tullut tämä impulssi ja tarve niin kuin tehdä tällainen valmennus, joka tavoittaa vielä enemmän ihmisiä, että mä oon pohtinut näitä asioita sekä miesten että naisten kanssa. Enemmän naiset tulee yleensä mun Ayurveda-valmennuksiin, mutta just siksi pitää tehdä myös selkeästi niin kuin miehille oma valmennus. Miehillä on kuitenkin vähän erilaiset tarpeet kuin naisilla. Meidän pitää testosteronitasoja pitää hyvänä ja meillä on erilainen rooli ja tehtävä tässä kaikessa vähän kuin naisilla, vaikka ne voikin mennä limittäin. Mutta mä vielä katson, että onko täällä jo resilienssi, tunnetaidot, sydän ja järki on aiheita, henkinen kasvu ja itsenäistyminen, just tämä naiset ja vuorovaikutus. Sitten se, että mitä tuo tie tai tao tai zen tai dharma tarkoittaa, karaistuminen ja ikitiedon 10 koodia. Sitten istunto, eli Chen-meditaatio tai jooginen meditaatio. Täällä on myös ohjeet, miten avannossa käynnistä tehdään pyhä rituaali, eli kirkko ei olekaan kirkko, vaan kirkko onkin avanto. Ja sitten tosiaan täällä on tämä johdanto tähän täällä heti alussa, niin täällä on johdanto mestariperinteeseen ja ylipäätään itsensä johtaminen ja pyhät tavat ikään kuin käyttäytymistieteen ja myös tämmöisen joogisen ja karmisen viitekehyksen kautta mietitty, että miten me voidaan muuttaa meidän huonot tavat hyviksi tavoiksi ja lähteä ohjaamaan sitä laivaa parempaan suuntaan. Niin muun muassa tällaisia matskuja. Ja niin, mä lupasin laittaa, nythän mä vasta muistan laittaa tästä, saanko en mä itse asiassa osaa tästä käyttää sitä. Joo, se linkki siihen verkkokurssiin, niin mä laitan sen tämän jälkeen vähän niin kuin joka paikkaan. Se tulee tänä iltana vähän niin kuin joka paikkaan se linkki. Eli
meet mun Instagramiin, meet mun Telegram-ryhmään, meet mun Facebook-ryhmään, mihin tahansa meetkin, niin mä tuuttaan sitä linkkiä, mistä pääsee lukemaan sitä verkkokurssin myyntisivua ja saatte miettiä rauhassa. Ja nyt on hyvä kampanja 2 viikkoa, siis se kampanja alkaa virallisesti huomenna. Niin lämpimästi tervetuloa, mieti rauhassa, jos fiilistelet, että tarvitsen suunnan ja haluat löytää sen sun sisäisen inspiraation ja haluat nähdä, että minkälainen se on se henkisen kasvun tie, mitä ihmiskunnassa yleensä on harjoitettu, niin silloin tämä kurssi on sulle. Wow, huh. Mä kiitän. On ollut suuri ilo ja kunnia saada puhua taas melkein äänikäheeksi 1,5 tuntia teille. Kiitos, kun olette olleet aktiivisia, esittäneet kysymyksiä kyllä me tästä selvitään. Yhdessä me selvitään. Ja Iiris kirjoittaa, että kiitos hyvästä webinaarista. Kiitos Iiris. Ja nyt mä en sano sitä, millä mä lopetan aina Insta-jutut. Mä haluan välillä rikkoa mun omia tapoja. Ehkä joku tietää, mitä mulla tulee siellä aina sanoa. Kiitos Mari. Kiitos kaikki. Mä laitan jo rekordin pois. See you.